No niin, liikunnan riemun kapteeni Riku Takala. Sunnuntaina iso peli tulossa FPC Duxia vastaan Monnarilla. Miten riemun viikko on mennyt tässä ennen isoa matsia? Joo, terve, terve. Tosiaan aika kova harjoitusviikko ollut tässä. Kolme treenit on ollut, itse ollut kaksissa reeneissä. Ja tänään kuulemma äijät kävi herkistelee sunnuntaita varten, niin varmasti iskussa ollaan. Että näillä mennään. Kyllä. Kuulemma täydet kolme kenttää on tulossa pelille sunnuntaina. Minkälaista matsia itse odotat? Varmasti lähdetään altavastaajana siihen matsiin, mutta haastetaan tiukasti ja mielenkiintoista asetelmista, kun viimeksi saa mun valot sieltä, niin lähdetään haastaa riitesuota ja kumppaneita. Kyllä, tällä kertaa uskotaan, että pelistä ei sähköä puutu. No, sunnuntaina on myös naisten päivä ja otteluisäntä pitkäkauden kukkatalo on laittanut kukkasen naisille, niin kyllä. Mitä sanoisit faneille ja naisille, jotka haluaa tulla katsoa matsia, niin kannattaako tulla paikan päälle? No, totta kai kaikkia meidän peliä kannattaa tulla katsomaan ja naisten päivän kunniaksi totta kai senkin takia. Ja tulkaa katsoa, onko se liikunnan riemu parempaa kuin seksi. Ainakin seksikäitä miehiä siellä kentällä pyörii. Tulkaa katsoa. Voi olla pikku yllätyksiäkin naisille. Hyvä. Tähän päätämme. Kiitos ja onnea matsiin, Ritsi. Kiitoksia.